Olemme täällä Korson Ankkapuistossa Vantaalla. Ja kuten tästä näkyy, niin täällä makaa kuollut hauki. Aivan selvästi. Erittäin outo löytö tässä koiraa ulkoiluttaessa heinäkuun 14. päivänä 2008. Kysymys kuuluu, onko täällä Ankkalammessa haukia? Epäilen hiukan. Vaikka olisikin, niin kuinka hauki on päässyt lammesta tähän? Sitten toinen kysymys kuuluu, jos täällä ei ole haukia, niin mitä varten joku on onkinut hauen tai ostanut hauen ja tuonut sen tänne Ankkapuistoon? Se on täysin ehjä, mikään lokki tai mikään mukaan elukka ei ole vielä päässyt tässä syömään. Mutta silmät ovat aivan sumeat, joten ihmisravinnoksihan tämä ei enää kelpaa. Erittäin omituista.